Corner to corner crochet, eli suomalaisittain nurkasta nurkkaan virkkaus, on hauska tapa luoda pikselitaidetta virkkaustöihin. Tällä videolla opetan, miten tätä tekniikkaa tehdään. Mulla on tässä mun eessä nyt tämmönen tilkku, joka on tehty nurkasta nurkkaan. Tää on aloitettu täältä kulmasta. Ja sitten tässä on käytetty suunnan vaihtamista ja värin vaihtamista. Aletaanpa katsoa, miten tämän saa aikaiseksi. Tee ensin aloitussilmukka sillä tavalla, kun sä oot sen oppinut tekemään. Mä teen sen aina näin. Solmu, noin. Ja kiristän. Ensimmäiseksi tehdään 6 ketjusilmukkaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tähän ketjusilmukka pötköön lasketaan 4. silmukka koukusta lähtien. 1, 2, 3, 4. 4. silmukkaan koukusta lähtien tehdään 1 pylväs. Nyt me ollaan luotu jo 2 pylvästä, koska tämä ensimmäinen ketjusilmukka jono, eli ne 3 ketjusilmukkaa, jotka jää niiden sen 4. taakse, niin niistä tulee 1 pylväs. Sen jälkeen tähän pötköön jää vielä 2 ketjusilmukkaa, joihin ei tehty mitään, niin näihin tehdään pylvät. Toinen. Noin. Nyt meillä on ensimmäinen kerros, eli ensimmäinen pikseli valmis. Tässä on aina 4 pylvästä per pikseli, eli 1, 2, 3, 4. Nyt seuraava kerros tehdään sillä tavalla, että luodaan 6 ketjusilmukkaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taas sama homma, eli 4. ketjusilmukkaan koukusta lähtien 1, 2, 3, 4 tehdään pylväs. Noin. Nyt ollaan taas tehty 2 pylvästä. Ja tänne jää taas 2 ketjusilmukkaa, joihin tehdään pylvät. Noin. Nyt on toisen kerroksen ensimmäinen pikseli tehty. Tässä vaiheessa otetaan tämä ensimmäinen pikseli. Tämähän nyt näyttää vähän tämmöiseltä lipulta, eli ne on päällekkäin ne pikselit. Mutta kun sen alemman pikselin kääntää nurin päin, niin me saadaan yhdistettyä tämä uusi tehty pikseli tähän alempaan piilosilmukalla. Eli otetaan tuo kaikista reunimmainen pylväs, eli se 3 ketjusilmukan ketju, ja tehdään sen siihen kohtaan piilosilmukka. Nyt se on niin kuin sidottu siihen edelliseen riviin. Seuraavaksi tehdään toisen kerroksen toinen pikseli ja se tehdään tekemällä 3 ketjusilmukkaa. 1, 2, 3. Ja tämä on 1 pylväs. Seuraava pylväs tehdään tämän ketjusilmukkaketjun, joka on siis tässä alhaalla, johon tehtiin piilosilmukka, jotta tämä edellinen pikseli kiinnittyy, niin sen ketjusilmukkaketjun ympärille tehdään pylväs. Tehdään vielä 2 pylvästä, jotta tässäkin pikselissä on yhteensä 4 pylvästä. Näin. Nyt me ollaan saatu 2 kerrosta tehtyä. Sitten tätä samaa tapa jatketaan niin kauan, kunnes halutaan käännyttävän. Eli tehdään tähän vielä vaikka 1 kerros tähän esimerkkiin. Ja sä voit tehdä sitten
oman työhösi niin paljon kuin sä haluat. Eli taas 6 ketjusilmukkaa. Noin. 4. silmukkaan koukusta laskien pylväs. 1, 2, 3, 4. Noin. Pylväs. Vielä 2 pylvästä ketjusilmukoihin. Noin. Käännä edelliset pikselit. Liitä tai sido uusi pikseli edellisen kerroksen pikseliin piilosilmukalla. 3. kerros on alkanut aika hyvästi nyt. Ja tässä nyt näkyy, että tuo ensimmäinen kerros on tullut tähän eteen. Eli minä ajattelisin, että tämä on niinku se oikea puoli työssä, koska tämä pinta on tässä edessä. Ja se näyttää tältä toisella puolella. Mutta ihan miten tykkää, minä tykkään näin päin. Ja se on myös selvempi sitten. Ja seuraavaksi laitetaan 3 ketjusilmukkaa. 2, 3. Ja vielä 3 pylvästä. Näin. 3. kerroksen toinen pikseli on nyt valmis. Sidotaan taas piilosilmukalla. 3 ketjusilmukkaa. 3 pylvästä. Ja nyt koko 3. kerros on valmis. Oho. Näin. Ja tällä tavalla sä voit jatkaa sun työtä vaikka kuinka suureksi. Ja nyt, jos sä katsot ohjetta, niin tämä työ on tämmöisessä tilanteessa, kun se aloitaan lukemaan sitä ohjetta sieltä oikeasta alakulmasta, niin se levenee näin. Kun sä koet olevas valmis sun haluamasi 4 koon kanssa, mä teen nyt tämmösen pienen siis, niin sen 4 pitäisi nyt alkaa siis pienentyä, koska tällä tavalla mitä me nyt tehtiin, niin se koko ajan suurenee. Siis se voi olla siis suorakulmia, mikä ikinä, siis minkä mallinen halu tai mitä teet, mutta tästä tulee pieni 4, joten me otetaan työ näin, käännetään se ympäri ja tehdään jokaiseen tämän viimeisen tehdyn pikselin yläreunasta otetaan pylväseen tehdään piilosilmukka. 2 ja 3, jotta päästään tuohon reunaan asti. Näin. Ja nyt se näyttää tältä tämä reuna. Seuraavaksi jatketaan tuttua ja turvallista, eli tehdään 3 ketjusilmukkaa. Nyt ei tehdä siis 6, koska me ei haluta enää uutta pikseliä siihen lisäksi, vaan tehdään vain 3 ketjusilmukkaa. Viereen tehdään 3 pylvästä. Ja nyt on pikseli valmis. Se sidotaan edellisen kerroksen pikseliin piilosilmukalla. Ja taas tehdään 3 ketjusilmukkaa. 3 pylvästä. Noin. Ja piilosilmukka tähän näin.
Mä haluan tästä siis neliön, joten mä lopetan kerrokseni tähän. Tässä tilanteessa mä en halua siis, että tänne tulee enää uutta pikseliä, joten mä käännän mun työn. Tässä vaiheessa tehdään piilosilmukoita sitten taas. Kolme kappaletta. Niin, että me päästään tänne, tänne reunaan asti. Ja tällä kertaa minä teen nyt viimeisen pikselin, eli kolme ketjusilmukkaa, kolme pylvästä. Noin, viimeinen pikseli on valmis ja sidon sen piilosilmukalla reunaan. Näin. Tämmönen on nyt sitten saatu aikaan ja pikseli virkattu asia on nyt valmis.